Hemmetin hyvin menikö. Mun mielestä mä tein tuossa äsken videon ja tein tuossa videon näin ja sitten mä mietin, että miksi tuo aika tuossa ei, tai niinku tuo reki niinku se vain juoksee vain paikalla. Niin mä vaan sinne jutustelin niitä näitä ja selitin vaikka mitä saisi ja asiaakin välillä ja niinku näin. Ja sitten että nyt mä oon varmaan aika hyvä pituus ja tehnyt, niin se oli nopeutettuna. Niin tiedättekö sitä, että se, kun mä katsoin sen toista, niin toistin se video, mun puhe oli tämmöistä. Niin nyt mä teen kokeilen uudestaan ja nyt tämä varmaan toimii. Ja mähän aloitin sen mukaan edelliseen videoon, mikä piti tulla YouTubeen, kun tämä tulee. Niin mulla oli tässä nyt mulla on tuo Gorillapod 5K, sitten se on se Gorillapodin päivitys, tiedätkö tuo päivitysosa, missä saa ne lisäkäpäilet ja sitten siihen tulee se ruuvi siihen keskelle tai numia ja näin, niin nyt siltä mun edellisen videolla oli tuo se jatkovarsi, mitä mä tilasin, se 2 jatkovartta, niin se toinen jatkovarsi on nyt tuossa Gorillapodiin kiinni ja toinen on kamerassa. Ja totta kai mä saan ulottuvuuksilla uusia ulottuvuuksia näin. Ja nythän se on niin kaukana, mutta nyt mä vasta onkin kaukana näin. Niin nyt mä pidän Gorillapodiin tällä päästä kiinni ja mulla näin. Ja on tosi hyvä uusia ulottuvuuksia, uusia ominaisuuksia, uusia mahdollisuuksia ja nimenomaan mahdollisuuksia ja uusia ulottuvuuksia mä saan tällä jatkopalalla, jatkovarrella. Ja huomautan sen kuitenkin, että siinä jatkopalalla tuli 2 ja mulla on vain 1. Ja se on niinku tämmönen näin. No nyt mä pidän poupulisavista, mutta nyt mä pidän niinku päästäkin näin. Niin on tosi antaa lisää ulottuvuuksia ja mahdollisuuksia tähän kuvaamiseen. Ja tietääkseni selitin tuossa edellisessä videolla, että tuossa mun tietokonepöydällä oli tämmönen akku, joka on täynnä. Ja sitten mun oli täällä laturissa 1 ja se on tämä ja se on täynnä. Ja tämä on hyvääkö, tässä on verkkolaturi, kun näin. Mutta tämän saa vaikka niinku tupakin sytyttimeen tuohon noin. Ja tämä laturipesä on tuossa noin, niin mä voin vaikka autossa tiedäkö samalla ladata, jos mä oon vaikka jossain menossa tai jossain liikenteessä tai takku loppuu kesken ja, tai niinku yksi akku loppuu kesken, niin mä voin laittaa USB-kaapeliin siihen autoon tupakin sytyttimeen tai siihen pistokkeeseen, mikä mulla on. Ja niin laittaa se kiinni ja akku latautuu samalla ja kun mä kuvaan uutta materiaalia, niin se yksi akku lataa ja sitten kun se, mikä mulla on kamera, se kuluu ja sitten kun se on kuluu, niin se loppuu kesken ja mä en saa vielä videota valmiiksi, niin mä vaihan sen ja tupakin mä toiseen ja sitten mulla on vielä yksi akku ja kolmas, niin eikä mulla on 3 akkua yhteensä. Mutta pitäisi hommata oksinut akkuja lisää, mutta nyt on kyllä niin komia keli, että pitäisi varmaan lähteä johonkaan ajelehan. Hei, come on. Ai. Oikeasti voisi lähteä kävelehän, niin sitä mä kanssa puhuin, että mä olin yhdellä pysäkillä, kun nämä muut nukku, niin pysäkillä, niin tämmöisen löysin pysäkiltä siellä maan lattialta, tämmöiseen. Näin. Ja tuossa lukee, että live, love, loved, laita, holsetti. Mä yleensä käytän lippiksiä enemmän kuin esimerkiksi talvella pipoja. Ja tuo tulee hyvään käyttöön. Ja mutta mulla on tämä varmaan yli vuoden, kohta puolitoista vuotta ollut tämä Irokeisi tai tämä keskijuttu. En ole pitänyt lippiä, kun mä pidän lippistä, niin nämä rasvuttuu aika helposti ja kun tulee takkuja ja kaikki vaan tunnusta paskaa. Voi vitsi, kun hengästyttää, kun ottaa henkeen. Ottaa sydämen. Ai saa vaan, nyt ottaa sydämen. Kato, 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 k
tuli mun käsi. Ai vitsi, mulla on niin vitsikäs taas puujalkavitsejä, vaikka mulla on kato puujalka. Ei, mulla on ihan, mulla on omat jalat. Ei ole puujalkaa, mistä tulee vitsejä. Se nyt olisikin jumaa suikeli ja flyykeli ja kitara, sähkökitaran vahvistimella on semmoinen, että puujalka semmoinen älypuujalka, mikä keksi vitsejä, tuisi jotain vitsejä jotain ja olisi pikku mikrofoni ja kuulisi ympärillä olevia ääniä tai niinku puhetta tai näin. Niistä keksi sitten jotain ihan hemmetin pöhölyä puujalkavitsejä, aivan jotain paskaa, eikä on perseitä riitty, mutta aivan tirky, aivan nami nami, vitsi mikä, ei jumaa. Mä annan Facebookia sun auki, joten paljon tuolla vämpöää onkaan, katsotaan vaan. 15, ei saakeli, ei kyllä, ei pysty kyllä ottaa. Mutta lähdetäänpä käymään vähän kävelyllä. Noin, jos mä oon pihalla. Menin siinä vartti, että mä pääsin pihalle. Mun auto on tuolla pitkässä parkissa. Voisi kävellä tänne taate vähän kävelyllä käyvä. Mun piti oikein käydä vartti sitten jo pitää käydä, mutta mä jäin WhatsAppiin ääniviestejä laittamaan ja WhatsAppiin jotain ääniviestejä yhteen ryhmään ja kahdelle ystävälle vähän laitettu näin. Tuolla on muuten S-Mäkelä Ky. Tietipalvelu, auto, splitteri. Mä menen täältä puutteen välistä, niin kuin huomaatte. Keltainen oven, mikä tuo onkaan? Keltainen Jaris. Se on keltainen Jaris, sovitaan niin. Mä en mieti, pitäisikö minäkään käymään tuolla. Voisi periaatteessa käydä. Ei haise enää kesää. Haisee syksy. Hyi saatana. Hyi saakeli. Haisee syksy. Ei, juukelis, puukelis. Kamerakulmaa pitäisi laittaa vähän paremmaksi. Sellainen auto ja menee tuonne noin. Pitäisikö mennä tänne päin? Jätäpä tänne päin muuta vaan kävelemään. Toisten takapihoille mennä, kun tekisi minusta pellon kautta mennä, mutta kun menisi mennä. Käydään vaikka hotelli Kauhtisessa pyöristämään kävelemässä vielä. Vai missähän sitä kävisi kävelemässä? En mä tiedä. Mä en todellakaan itsensä tiedä. Joku ajaa nurmikkoa. Voi. Ihan kivaa keli. Aurinko lämmittää vielä kuitenkin tässä vaiheessa vielä. Mutta jos vertaa siihen noin kuukausi, koska taatepäin sitä luokkaa, niin se lämmitti silloin paljon enemmän. Se asuttiin tuossa, tuokin kaipari. Vittekö kaikki kukaan on kuollut? Samperi, se on syksy tullut. Hei, come on. Nyt oikeasti. Onko tosi, että se on syksy tullut? On se vissiin tullut. Se on halpa hallissa. Ei vittu. Ei hittola, ei mulla lompakko. No ei meistä varmaan käydä. Minä ja te katsoo, että siis käy Haapalissa. Kävelen tästä sivusta tästä jalkakäytävältä. Ei ole kenenkään tutu auto. Nyt tulee joku. Ei ole sekään. Samalla katon tässä. Odotan viestiä tässä näin.
Täällä joku poliisi ja KP412. Jaa, tuolla on poliisiauton tallisäki, tuota siviilipoliisi. Siviilipoliisi. Minäpä tuosta tuon takaa. Tätä kamerakulmaa teki niin pökösti taas. En minä tiedä. Tämä hetkinen, minua sinä pitäisi tietää, mutta kyllä mä tiedän. Ei se kyllä... Lopullisella... Kummonen oot, mutta kun seinät eikä mitään villoja tai mitään. Siinä on vanha putka tuossa. Näkyy kalteet tuossa ikkunoissa. Tosi mahtava keli, ei pivre harttaraaka pisään. Mä mietin, että kuka mulla muuten se GoPro on hetkinen, mä en oo varma muuta, tuommoinen. Ohjaustankoon. Saa kiinnikin, niin mä voisin vaikka lähteä pyöräilemään, mutta mulla ei oo. En mä sitä varmaan lähde pyöräilemään, niin on vaan tämä Gorillapod 5K. Päivitys osaa tuossa kiinni, mutta ei ole niitä antureita, kun mulle ei vielä niihin laittaa, mutta niihin tulee varmaan ledivalo, itse asiassa Jobin Bohemo vai mikä perhana se oli. Se tulee tuota siihen niin, niin taas mennään tästä, ei tuoksu enää, eikäs haise miltään, mua ei oikeasti. Olet ei haise mitään. Mitä hittua? Ei. Nyt oikeasti. Ei saamperi. Saamperi. Mikä sana se on? Niin ei oo tuoksu enää tuoreelle lehelle. Siis se oksit tuoksunut miltään. Että mitä hittua? Onko oksi syksy täällä? Pissi se on. Viettäkö mä keksin jotain puheenjohtajaa? Missä on käsissä kohta tähän kylään? Voisin periaatteessa mulla on jalustatarra tuohon, niin periaatteessa voisi autolla, en mä kyllä ulkopuolella laita, mutta sisäpuolella laita auton ja tämä. Hetkinen. Ulkopuolelle näin. Mutta kun mä en sitä tiedä, kannattaako mun kokeilla sitä, että jos se menee menee pilalle näin ja vitsi, kun oli muuten kylmä penkki. Näin, niin... Aha! Varmaan 70-luvun... Avomersu. Niin ei niitä joksi näin paljon. Nuoria pyöreitä tulee tuossa noin. Katso, että mitä ei tehdä. Ei, mä oon katsotaan kääntymisen merkki tässä. Ei se tullut. Tästä on videosta, nyt ei oikein lähetä. Onko tää mulla liian vähän kofeita? Voi lähteä käymään kyllä jos. Oikeasti. Missä lähtis käymään? Täällä ollaan Teerijärven yöllä täältä läheyspaikalla. Kuule. Kuule sen sorsalta. Täällä läheyspaikalla. Tuolla on mun taustalla auto, pöytä ja tuolit ja mä vähän esittelen tätä, mitä mä oon tän pikkusa tehnyt rekvisiittaa. Siinä on Corolla on mun tuonne Coca-Cola seura. Corolla, sitten tuossa on mun vanha mistä mä sain joskus jostain vai ostinko mä jostain tuommoisen kuksa. Ja tässä on mun muki ja Coca-Cola totta kai. Siinä on kukkia, niin tässä juodaan Corollan kanssa vähän Coca-Colaa ja nautitaan. Ja tuolla on joutsen ja tuolla nui on joutsenia, poikasia ja aviopari vissiinkin.
Ja mä ajattelin tämmöisen, tänne vähän lähin puskotuen kausseita, että sai vähän parempaa videota tehdä ja näin. Että vähän niinku erilaisia. Mutta tosiaankin mä voisin sanoa näin, että en mä tehnyt mitään ilkivaltaa, että, mutta mä voin sanoa, että mä keksin vähän tämmösen, sanokaapa nyt tämmönen niinku jäynä tai joku, ei se pränkkikään oo, mutta kun tässä mäpä näytän tässä näytän noin, niin yleensä kun, niin tiedätkö miksi se on noin? Voisiko vaikka superglue nimittäin, niinku Spede Pasa niinku nimittäin, ja oli vähän niinku sinne jekku, että hämätä vähän ihmisiä, että näkee, että kato, tuossa on kuksa pöytä, otetaanpa mukaan, että nyt se saadaan jotain keksiä tämmöstä, että nyt heti tiedätkö, että nyt mä saan kuksan tuosta, niin no niin, katsotaanpa nyt. Ei muuten lähe. Sori, anteeksi korolla, sä et saanut Coca-Colaa, kun sä oot kofeiinin herkkä, niin kuin vähän niin kuin mäkin, mutta sä et saanut Coca-Colaa, sori. Niin rockerin mukana taas ollaan täällä näin, ja tuolla on tuolla on jonkun vene, joku potski on tuolla muriin ja mä yritin nostaa ja kääntää sen, katsoa, että minkälainen vene se on, mutta mä en jaksanut. Sitä vaan se on maassa kiinni, kun maha on ylöspäin. Hyvin meni mulla taas. Mutta on pohja ylöspäin ja en saanut, ja se on kettingillä maassa kiinni. En sitten saanut käännettyä sitä ollenkaan, mutta tämä olo oikein näkyy tuolla joustin ja tuolla kaukana, että ei varmaan erota tässä näin, kun mä saan. Mutta mulla puhelimesta loppuu akku kohta, eihän se vaikuta tähän kameraan millään tavalla, kun mulla on varaakku ja tulla tasku tähän kameraan. Mutta kun mä puhuin yhden ystävän kanssa WhatsApp-puhelua ja vähän tein noita juttuja, niin ajattelin samalla ja se vähän ihmetteli näin mun tempauksia taas, mutta nämä on taas kun kofeiinia on juotu, niin taas vähän saa näitä hyviä ideoita. Niin, mutta hei, minun hyviä ideoita, niin tämähän lausunto ja tämä diagnoosi vain perustuu minun henkilökohtaiseen diagnoosiin ja niin kuin ajatusmaailmaan, joka on hyvin kyseenalaista joidenkin mielestä. Niin näette, voi hetkinen, näkyyköhän tuolla kasliko näkyy. Ehkä tuolla ne on, tuolla näkyy, tuolla kaukana, tuolla kaukana tuo. No niin, näkyy noita ankkoja tai sorsia. Ankkahan se on kesy. No sorsia, no oikeasti sorsia. Niin, nyt jatketaan matkaa tästä näin. En kyllä tiedä itse asiassa, että mihinkä päin mä lähden, mutta eteenpäin. En mä vissi oikein tuolla korollakaan peruuttaa oikeaa puolta, niin mun pitäisi peruuttaa, että perävalta vai näkyy. Niin sitten mennään keuleita, joka on hyvin luonnollista. Mutta matka jatkuu. Hetkinen. Nyt tuolla lupsi muuten kala. Tuolla on joku kalalupsi tuossa. Ihan selvästi kala. Että kun kalavehkeet, mä voisin tulla tänne oksikalaan. Tässä, vaikka olisi kalavehkeet, ei mulla ole kalastuslupia. Nyt mä voin sanoa näin, että ei luvilla kalasteta, mutta äärimmäisen tärkeänä sanomana mä sanon, että ne kannattaa hankkia. Jos sä saat kalaa ja isoa kalaa tai jotakin tämmöisiä kalasaalis ja tulee kalas lupaa ja näin ja jäät kiinni, niin kaikki vehkeet ja kaikki tietysti lähtee valtiolle. No niin, mutta nyt korolla tulille ja mennäänkö? Semmoinen reissu tämänkertainen video oli tämmöinen. Kiitos äärimmäisen paljon kun katsoit. Ja kiitos paljon kun katsoit. Laittakaa semmonen
YouTube-kanava. Seurataan, kun Ritaa kuvaa. Ja semmonen toinen on Hunsvotti. Laittakaa ne tuota seurantaan. Kiitos paljon etukäteen. Siellä löytää paljon, paljon mielenkiintoisempaa videota kuin mulla. Mutta perässä tullaan jälkijunossa. Mutta jostain on aloitettava ja on jatkettava näitä videotekemistä. Niin, niin kannattaako katsomassa. Ja löytyy vaikka mitä jännää. Mutta kiitos kun katsoit. Olkaa kuulolla.